Moses? Yes? Fresh cockles and mussels today. My name is Bayek. I come from Hakuf. He needs your help as a friend of Jessica. I'm listening. Since Jessica was killed, Hakuf needs a trusted agent to shepherd people out from under Sefetu's watch. Dead? You and Hakuf are out of touch. Jessica's too tough to be held by Sefetu. She escaped the Firebrand. What? Where is she? Back on the river. She took a felucca loaded with supplies to the people she sheltered. She's taken a dangerous route to the southwest past the hippopotamuses to avoid Sefetu's eyes. If you follow the coast, you'll find her. Aivan. Eli tää ei vissi olekaan mikään salamurhaustehtävä. No. Katsotaan mitä tapahtuu. Tästä veneellistä tuli vahvasti mieleen. Vuosi sitten tein Black Flagista pelailu. Ja se on edelleen yksi mun lempipelejä. Niin, ei mulla oikeastaan muuta kuin että se tuli mieleen ja... Ois upeata jos sit tulisi joku remaster. Mä jotenkin arvasin, että pitää tappaa nää virtahevot täällä. Muistais vaan miten hiilata. Jos mä kuolen, niin sit mä tsek... Okei. Okay. Se tuli vähän nopeammin kuin luulin. Eli olin sanomassa, että jos... mä kuolen, niin mä tsekkaan, että miten hiilattiin. Eli anteeksi, ihan pieni hetki. Okei, ilmeisesti Bayek siis hiilaa niin kuin overtime. Näköjään tää itse sooloo nää. Virtahevot. Joten mun ei loppujen lopuksi oikeastaan tarvitse tehdä mitään. Ehkä me voidaan vähän auttaa niin. Paitsi nyt mä kyllä ahkarasin se. Hitta kun tuolla on toi yksi nopea hyökkäys. Mä en saa oikein väistettyä tätä aina välillä. What are you called? Bayek. Good to meet you, Bayek. I am Jessica. How did you end up here? I got lost. Sailed the wrong way. I'm not avoiding Sefetu's patrols the wrong way. What do you know of Sefetu? Hakuf believed you are dead, but you escaped. He needs you back. Help me get these supplies to my village. Village. There are many depending on me. And we will talk. Okei. Eli viedään sen kylää vähän tarvikkeita. Ja... oikeastaan mä voisin vielä tehdä sen jälkeen yhden tehtävän. Te ootte niinku jotain puoli vuotta oottanut uutta materiaalia, niin... ehkä on ihan hyvä, että teillä on sit vähän niinku myös katsottavaa. Seuraa varmaan joku juttelu tuokin. How do you know Hakuf? I was sent to him by a man to whom I am pledged. I believe we are working towards the same end. Well, Hakuf is a great man. Though Sais is a region of self-proclaimed great men. But Hakuf has a good heart. He cares for his people and his city. Yes. He protects them from cowards like the Scarab and Sefetu. I have smuggled many families like poor Wenis and her son out of Sais to keep them safe.
Those who have tried to refuse Sefetu, he has burned to death. You are courageous to protect families that are not your blood. If you say. I hide them in my village until we can arrange a caravan to get them beyond the desert. Hence the food and medicine I bring. How did you survive? Sefetu soldiers brought me to Fort Nikiu where they burned and tortured me. But I spat in their faces. When they thought me broken, I... By the gods, Sefetu has come! Tossa on niinku laiva kautta vene eessä, joten tää ei niinku sit oikein osa kiertää. Mä luulen, että toi on se Sefetun vene. Tää oikeestaan toi näyttää vielä enemmän laivalta. Tää yks on niinku täysin jumissa tässä. Okei. Sä sit pääs siitä. Musta jotenkin tuntuu, että toi vene, toi laiva on meidän seuraava kohde. Tai sit ei. Aattelin, kun toi sanoi, että se äijä tuli. Ja sit se toi samaan aikaan laiva. Niin, et se olisi se. Mut ei se vissi ollutkaan. Mä en nyt ihan hiffaa, että mitä tässä tapahtuu. Onks ne kylään siis niinku hyökätty? Vai? The guards here are vigilant. This is suspicious. Tää on vissi joku ton kaveri. Eiku, tää on oikeestaan tonne pelaaja. Sen takia sillä on nää assassinikuteet. Tossa oli toi, että Avenge. Ja sit joku nimi, mä en nyt muista. Niin se oli toinen pelaaja. Sä voit niinku kostaa kuolleen pelaajan puolesta. Ettei niiden tappaja ja muuta. Ei vitsi. Mä saatan pystyä tappaata. Se on vaan leveli yläpuolella. Tiedän, että joku koettaa ampua mua tuo, mut... Ei sen niin väliin. Ei vitsi. Saatiin tääkin hoidettua. So many lives turned to ash. Is anyone left? We need to be quick. More will come.
Did you hear that? Yes. Pentu! Pentu. Oh, by the gods, you are still alive! I will not leave you here. Have a farm nearby. It may be untouched. Please help me bring Pentu. Of course. Joo, vedä oho värty. Pentu kotio. Veikkaan, että tosta noust niinku... Onko toi nyt roomalainen, jota luultiin kuolleeksi, mut sit se ei ollu. Ja se koitti tappaa noita jotain. Oli vähän turha katsiini. Jos nyt siis ihan rehellisiä ollaan. Ja mä en tiedä, ehkä mä tein vielä yhden tehtävän tämän jälkeen ja sit se olisi siinä. Koetaan yleensä pitää episodit siinä niinku puolen tunnin 40 minuutin kohdilla. Mä oon varmaan nyt jonkun... mitä mä sanoisin? 40-60 minuuttia kuvailu. Niin ehkä siihen mahtuu vielä yksi tehtävä silleen, että... jaksatte sit venää toista episodia. Thank you for Pentu's life. I did nothing that you would not have done. He owes his life to you. This is not the end of it, however. No. Those dogs still hunt for the prick master. I will go to Hakuf. We must find a way to peel Sefetu out of his shell and deal with him. I cannot bring your people back from Duat, but I will help you avenge your village. Yeah. Otetaan vaikka toi. Okei. Tehdään vielä tää. Ja sit se on tota... Sit se on melkein siinä. Who is it that you're speaking to? It's one of them, isn't it? No, you fool! He fears Sefetu's men. But hiding ettei me ihan överiksi. Kumminkin kestää aina tällaisissa 4K-videoissa, niin... Renderaa ja uploadaa. Please, if it does not work, ainakin semmonen 10 tuntia. I'm not sure I can convince him, but I will keep an eye out for these tax collectors. Perhaps I can persuade them to leave you alone. Render vie sit suurimman osan. En mä nyt kyllä sittenkään taida tehdä tuota tehtävää. Se oli level 17. Ehkä ennemmin vaikka toi. Hei, siinä on tommonen eläin. Saatiin siitä vähän materiaaleja. Pitäisikö oikeastaan sitäkin kattoo, et... saisko vaikka craftattyä jotain. Me ostettiin toi 2 asetta. Tyylinen homma. Niin mä laitan siihen tää legendary, mikä tekee vähemmän damagea. Ja sitten raskaamman sarjan vaihtoehdon.
rakensin breastplatein, koska pystyttiin sellainen tekemään. Otetaan vähemmän damagea. Joo, näin. Mennään tekemään vielä se yksi tehtävä. Sitten. Sitten käyn editointipöydän kimppuun. Sinänsä hyvä, että nämä välimatkat ei ole mitään kauhean pitkiä. Et kun vetää ihan vaan hevosella minuutin pari, niin on taas seuraavassa paikassa. Muutenkin tää on niinku yllättävän miellyttävä pelata. Must deal with Sefetu's. I should find this Zervos and see what he knows about Sefetu. See if he's connected to the Scarab. I will ask among the merchants. See which are friendly to him. Yo. You look like a strapping sword. Looking to improve your armor? Long night? Very. Sorry. What are you interested in? At the moment, I'm looking for Zervos. The harbor master, of course. Zervos is away. Away? Yes, he's gone to Lutopolis, attracted by the promise of a new life. Then he is not dead. Dead? Why would you think he was dead? What are you looking for today? The harbor master, Zervos. Do not ask about him. The guards killed him. Okay. Heresy is a shit. Shedit? The Magi has returned in need of more. Oh, I need to let that. Yes, in a moment. I'm curious, Reda. Where are your parents? Long story, Seni. Ephilakitai of Alexandria caught them stealing and boiled them in okay, the bronze pool. Kirjoitettiin ja ne kuoli. By Anubis. I am sorry, Reda. No need. Se on kiva, my mutta... family, but gave me my camel, Amun, a great steed. Varsinaisesti meitä auto. Me ei tarvittu käydä tällä vielä. You know about a man named Zervos? Joo, eikä. Harbor master. Why are you asking about him? I have heard he is missing. In hiding? Perhaps dead. What would you do if Sefetu put a price on your head? Ah, I see. I am not one of Sefetu's men. I don't know anything about it. I don't stick my neck out. I have nothing to tell you. Ivan. Finest metalwork in size. Good day for business? Not half bad. What are you looking for today? For Zervos, the harbor master. Do you know where to find him? You are looking for who? Why? I don't know him. I heard he was dead. Why are you bothering about him? He was a good man. A good man? So you do know him? I don't. I just heard others say it. Leave me be. Joo, pa joo. Tota. Misen. Any metal work you need done? I'm still hunting for Zervos. Hunting? Sorry, I cannot tell you anything. I'm still looking for Zervos. I told you already. I don't know anything. Kysellä vielä kaiket, Niko. Any further word on Zervos? Sorry. Okei, niistä ei tiedä kukaan mitään. Mä veikkaan, että se johtuu siitä, että tossa on vielä noin... jousipyssä miehet. Tehdään ehkä niin, ettei tää veny ihan loputtomiin. Et
että mä tapan noi jousimiehet. Ja jos ne sen jälkeen kertoo, niin jätetään siihen tää kerta. Kertoo siis, että missä toi Harbor Masteri on. Katsotaan tällä linnulla, että missä ne on. Mä luulen, että ne on noi jäbät, mitkä äsken nähtiin tuolla. Pistin markkerin sinne. Ne ei kyllä jostain syystä niin kuin näy vihollisena vielä. Mitäs muuten täällä on tarjota? Ah, okei, se voi päivittää mun aseet. Paljos me... Aha. Joo, joo. 1300. Ois kyllä ehkä järkevintä päivittää tää kirves. Se on vissiin meidän eniten vahinkoa tekevä ase. Oho! Tässä lukee 405 damagea sekunnissa. Jos vertaa näihin muihin jousiin, niin nää tekee vaan 255. Ja sekin on niinku päivitettynä. Tää kuule niin hassusti, että päivitellään se. Sillä voi muuten ampua 5 tommosta nuolta samaan aikaan. Sen takia se damage on niin iso. Onko se meidän nyt niinku... Joo. On Gearis. Oh shit. Joo, meissä vaan sinne alas. Mä jään tänne. Ja kuten mä veikkasin, niin kun on saman leveli kuin noi, niin tekee paljon parempaa damagea. Et se on vaan semmonen level cappi, että susta ei tule liian vahva. Liian pian. Oho! En tajunnut, että toi tuli tuolta. Pystyköhän tässä jotenkin blokkiin, mä en muista. Tässä olisi nyt aika hyvät chanssit. Lyö noin, vaikka alas tosta. Pitää opetella blokkaan paremmin. Mä nyt pari kertaa onnistun, mutta niinku siitä vielä onnistuneemmin. Okei, se on 2/6. Ilmeisesti tohon lasketaan vaan noi tyypit, joilla on noi nuolet. Ettei oo niin väliä, jos näitä isoja tyyppejä ei vissiin tapa. Tai ainakin luulisin näin. No one knows. Maybe this guy.
Tosta tuli taas toi juoru, että jossain aavikolla ruumiita, mutta ei tullut mitään tehtävää. Mä en muista, sainko mä sen jotain. Eli tehtäväkuvauksen mukaan näillä katoilla pitäisi olla noita ampujia, jousimiehiä. Mut mä en kyllä oikeastaan näe ketään. Mikä on vähän hassu. Luulisin, että ne sit on täällä niinku korkeimmilla kohdilla. Okei, oiskohan toi niinku... Stay there! Paikallinen hotspotti. Hyvin lyöty. Tähän löytyy veikkaan kans ainakin kaksi tyyppiä. Viime paikassa oli kaksi, niin on täälläkin. Ahaa, vitsi kun on vikkeli. Ai jaa, täällä on peräti kolme. Lasken siis ton kuolleen mukaan. Jousidueli. Ai jaa. Siellä vissiin 4. Koska niitä piti tappaa 5 vai 6. Käydään kysymässä niitä myyjiltä. Nyt kun noi on mennyt, et mitä tapahtuu? Sorry. Who is that again? Another late night. They are all long these days. I see. Ah, sorry, I can't help you. Clear up, hurry! Jaha. I'm still looking for Zervos. I told you already. I don't know anything. Leave me be. Selvä. Any little work you need done? I'm still hunting for Zervos. Hunting? Sorry, I cannot tell you anything. Jaa. No, no ei oikein vielä kerro mitään, niin tehdään niin, että jätetään tää episodi tähän. Selvitellään sit ensi kerralla. Kiitos, että katsoit. Ja toivottavasti on taas seuraavalla kerralla mukana. Se olisi mun puolesta morjens!